Hauliolla vähän mistä päin sattuu. 6.57 oli sitten tuohon ensimmäinen kiihdytys. 4.3 kärkeen eli Kykkänen kakkopaikalla. No, näin toista kertaa on kilpailemassa. Okei, eli siinä oli tukijoita ja se ensimmäisen lähdön kiihdytysaika se Karkkimyymälä ja kerron kohta lisää mitä sieltä löytyy. Anu Kota-aho, Jaakko Lähteenmäki, Miika Järvi, Lauri Saarikko, Joonas Kalliomäki, Joni Kelloperä ja Joona Mäki. Tässä ollaan sitten pelkkiä arvauksien varassa. Ja sitten vähän takaisin kolmosella probleemia ja lähdöstä tuli sitten tuo kiihdytysaika 8.41. Eli vaan nyt kun lähtenee kolmoselta näyttäisi Arttu Kopalainen hämeenkyläläiskuljettaja, jos sitten vaan vähänkin on oikein. 201, 206. Oli kakkospaikalla, vaan nyt on pahasti, nyt pääsee haukkaamaan, matkustaa kuljettaa ja ihan se meni kun aikaisesti. Yksi kävi nauramaan, että mitä se nauraa? Joku huutaa Junnulle, että kato, että puhelin on päällä. On se. 7.50 oli lähtökiihdytyksestä tuo Aito Mikko ja Jonna Koivisto, Suvi Vinkunen, Niina. Ja nyt on poikittain koko pää suora. Miten sinä nyt on? Voi hyvää tavaton kuitenkin. Ota tuosta nyt selvä, kuka teki ja mitä teki, mutta tää oli vähän samanlaista kuin pellossa pappaluokka. Se oli ihan oikeesti tämmöstä kuljeskella. Jos tätä vähän lähtee. Siis kakkonen siellä menee ykköspaikalla. Heini Mäkelä. Kilpailija numero 60. Pia Koivula. Vilppilähtö. Minä tulen postia edes takaisin. Ja hyvin tasainen rintama nousee tässä vaiheessa kakkosrantalla. Laitinen Kykkäsen Mirko on erittäin hyvin. Ja mennään litran mittaan. Eli pyörii 360 astetta. Ei muuta kuin perään tullisesti taistoihin mukaan. Se on Ruohosen Mikko, joka sieltä lähtee ykköspaikalle ja sitten pannaan pakkaan kasaan ja suma on valmis. Ruohonen ottaa hyvän lähdön ja pääsee kattamaan tasan 8 sekuntia. Kestää Ruohosella tuolta viivalta tähän torviin juurelle. Rauha Märjendal, Vilja Välimäki, Paukkala, Antti Aho. Tasainen lähtö niin kuin tuosta nimilistasta saattaa kuulostella ja nyt pannaan sitten pakkaan ja voit tasaa tulla mennä just tossa. Tuleeko tasan 2? Ei aivan, tule jää vähän vajaaksi ja 1 suoraan ja loput jatkavat. 2 jäi tähän näin. Näin siinä kävi. Ja sitten kun katsotaan, kyllä se on pari huolella. 239 Jukka Alalammi, 236 Jani Silvaana ja Silvaan pyrkii kärkeen, mutta kyllä kärkipaikan ottaa esimerkiksi pyörähtää. Se on Rinne, joka pyörähtää ratta Matsdallaan ja jää nokka kiinni. Ja sitten ollaan liikenteessä nähdään Kihlström pomppaa tuolta ykkösradalta. Kihlströmin aika 1.37 tasan oli tuossa ensimmäisessä aikaa, jossa ja aivan Hauliolla vähän mistä päin sattuu. 6.57 oli sitten tuohon ensimmäinen kiihdytys. 4.3 kärkeen eli Kykkänen kakkopaikalla. No, näin toista kertaa on kilpailemassa. Okei, eli siinä oli tukijoita ja se ensimmäisen lähdön kiihdytysaika se Karkkimyymälä ja kerron kohta lisää mitä sieltä löytyy. Anu Kota-aho, Jaakko Lähteenmäki, Miika Järvi, Lauri Saarikko, Joonas Kalliomäki, Joni Kelloperä ja Joona Mäki. Tässä ollaan sitten pelkkiä arvauksien varassa. Ja siinä sitten vähän takaisin kolmosella probleemia ja lähdöstä tuli sitten tuo kiihdytysaika 8.41. Eli vaan nyt kun lähtenee kolmoselta näyttäisi Arttu Kopalainen hämeenkyläläiskuljettaja, jos sitten vaan vähänkin on oikein. 201, 206. Oli kakkospaikalla, vaan nyt on pahasti, nyt pääsee haukkaamaan, matkustaa kuljettaa ja ihan se meni kun aikaisesti. Yksi kävi nauramaan, että mitä se nauraa? Joku huutaa Junnulle, että kato, että puhelin on päällä.
7.50 oli lähtökiihdytyksestä tuo aika. Mikko Halma, Jonna Koivisto, Suvi Virkkunen, Niina. Ja nyt on poikittain koko pää suora. Miten sinä nyt on? Voi hyvää tavaton kuitenkin. Ota tuosta nyt selvä, kuka teki ja mitä teki, mutta tää oli vähän samanlaista kuin pellossa pappaluokka. Se oli ihan oikeesti tämmöstä. Kuljeskella. Heidi taas nystätä vähän lähtee. Kakkonen siellä menee sitten ykköspaikalle. Heidi Mäkelä, kilpailija numero 60, Mia Koivula, Vilppilähtö. Valmiina tulee postia edes takaisin ja hyvin tasainen rintama nousee tässä vaiheessa kakkosranta Laitinen, Tykkäsen Mirko on erittäin hyvin. Ja Mirko litran mittaa, eli pyörii 360 astetta, ei muuta kuin perään tuolisesti taistoihin mukaan. Lähdetään joukkoradalta, se on Ruohosen Mikko, joka sieltä lähtee ykköspaikalle ja sitten pannaan pakkaan kasaan ja suma on valmis. Ruohonen ottaa hyvän lähdön ja pääsee kattamaan tasan 8 sekuntia. Kestää Ruohosella tuolta viivalta tähän Normin juurelle. Salo Bergendahl, Vilja Välimäki, Pauhkala, Antti Paho. Tasainen lähtö, niin kuin tuosta nimilistasta saattaa ounastella ja nyt pannaan sitten pakkaa hieman tasaa, mutta mennään just laskemukselle imetä kyllä sinne saadaan. Sen verran taistella sitten mennään vetyksi. Ja tuleeko tasan 2? Ei aivan, tule jää vähän vajaaksi ja 1 suoraan ja loput jatkavat. 2 jäi tähän näin. Näin siinä kävi. Ja sitten kun katsotaan, kyllä sulla on Kari Huolamo 239, Jukka Alalammi 236, Jani Silvanen ja Silvaan pyrkii kärkeen, mutta kyllä kärkipaikan ottaa Esponen, joka pyörähtää, se on Rinne, joka pyörähtää ratka Matsdallaan ja jää nokkaan kiinni. Samoin ja sitten ollaan liikenteessä, kun nähdään Kihlström pomppaa tuolta ykkösradalta. Kihlströmin aika 1.37 tasan oli tuossa ensimmäisessä aika-ajossa ja aivan ainoa. Ollaan ollen Kihlström menee ja saman tien oli laskeutunut lähtöön liikkeelle. Nelosradalta tulee kohti maailmaa ja sisältä Malinen kärkeen. 4. Mosse taas, se Mosse 49. Piikkinokka Mosse tulee sieltä. Eli 17 kärkeen laittaa. Mossella on kakkosena ja silloin kun niitä tehtiin, niin se ei ikinä ole menneen kulkenut niin lujaa historiansa aikana, mitä se nyt menee. Silvaan ja sitten sitten pääsee Laakso siinä vetelee. Onko sä tämmöisen tutun näköisiä auki? Mutta vitsi, eikö kuulutteen saa nauraa? Mä en vaan ymmärrä. 2, 4 ja 9. 2 eli Salo ja alla on sitten Eiran Dekanen ja se ja miehen parin kilometrin päässä sivussa. En ihan niin pitkälle, sillä on vähän loppuun Eero Peltola ilmeisesti on sitten seuraavassa 71. Joutuu samaan pyörälähtö yleensä lähtö numero 23 valmiina lähdetään Käskyvallan alaisuudessa. Ykkösradalta uutamakin tulee. Oi, nyt ollaan poikittain. Mikä tuo päätti ja taiteeseen tulee aikas perhanamoinen pekki. 102. Joskus vielä Simonen ollut. Tulee palvelussa. Ei se. Eli
näkemään erittäin selkeästi nämä Siinä oli niin lähellä kyllä sitten lentoon lähtö, eli jos pikkusen Ari takana, Mattila takana, Aki Suominen on tuossa 3. tilalla. Sitten nytkähdetään ja Malinen nytkähti kyllä aika lailla räväkästi tuosta Oliko Vilppi lähtöjässä? Lippuliiga. Kari Yrjölä nousee kakkospaikalle ja sitten matkustaa hyvin. Vitosta viedään ja sitten viedään 171, eli euro. Kopalainen. Aha, ja nyt on lippuratkaisu valmis. 200. Nyt tämä paikkaa ja perään lähtee huomioon. Sitten edelleen kaistaa siirtyminen. Okei. No, nyt haetaan sitten lisää paikkoja. Nyt vaikka painaa kohti kaiteita 209. Siinä työtetään 209, eli Pärssinen oli sitten siellä kärkikuviossa. Ne meni niin jumalattomalla vauhdilla, missä on koira ja ikkunat on aika vähän raollaan. Käy omista ihmeessä katsomassa koiraa. No niin. Mikä on tällä hetkellä Kaukolla Juhalla on ongelmia enemmän, mitä käsikirjoitukselle kirjoitetaan. Kykkänen pääsee irti, sitten siinä olisi Halmela. Kykkänen. Nyt tulee pakittain, mennään noin. Mitään kamun TV. Minä en jää sinne pidä bileistä, eikä ole pääsee yhdellä. Ulkola, Lehtinen. Ja nyt vedetään kiinni, nyt on kyllä Mossakin alasta taivasta. Sitten tuossa lähtee välistä huikatti. Siinä on Lehtonen sitten Juntturissa ja hyvä Espotti pois. Mikä toi 33 Kaukola tulee erittäin hyvin. Sitten Kaukola Kaukola Ville vertaa ykköspaikka itseensä. Ja Kaukola kyllä ei ole latjaa. Sitten menee kovaa ja korkealle tuo keltainen auto siellä minun mielestäni lähti. Se on sitten Petteri Koski, mikä lähtee. Petteri poika. Pysyy. Siitä Viitonen. Eli Railamaa ja Aalnees. Ja sit tullaan ja keskeltä. Petteri pakenee. Kykkänen seuraa siinä imussa. Laskettelee sitten Ville Pertta. Ja ei laskettele enää muuta kuin 360 astetta vaakatason vaarattomia teheen. Mäkisen Mikki sitten on tärkeää. Eikä tule, kun 17. Kaikki jäävät samaan yksi päälle. Pari. Siinä oli avoimet ovet Kärpäselle. Okei. Kykkänen ykköspaikalla, kärkipaikalla ja perässä laskettelee 302. Eikä kyseessä Petri Saarela Haapavetinen kulje.